jäätteessä. Antais pikkusen napittua joukossa, mä saan täyttää. Mikäs se? Zombimies. Oh. Eiku pelaajat. Bandit. Joo, voit silleen yhden asetta vai? Jouni tappaa. Siit saa vissiin tauma. Tapoit sen. Se on mun reppu. On mun repussa nyt lihaa tossa. Joo. Tapoitteks te sen? Joo. Bandit saatana, piti ajaa yli. Loo. Ajoit yli? No vittu, se on bandit. Joo, joo, kyllä mä sen tiedän, että minä olet siis... Ei, vittu elukka. Mulla on kaikki vielä vihreä. Kyllä mä voin tota noita pitkään. Kemi laittaa. Kärsii siinä. Joo. Oi vittu ja silta. Taska tolla. Oh, kävi ihan pieni. Rescue Rangers juttu. Mä tökkäsin jo siihen saatanan siltaan ja tää lähti nousee, mutta onneksi tää tökkäs kun saatanan seinää. Ei kuulu. Testi, testi. Oi! Oi! Hyppää suoja. Jep. Laatuks mönkkäri. Joo. Mä tuli tosta... Jaa, siinä on 382 metriä matkaa. Mitäs helvettiä? Missähän vai se meiksikin ollut? Noni. Mä tullu sua lähemmäs, juoksitko sä mua vastaan? Juoksit sä johon? Eihän mä pysyn paikkaan, mä tiedän, että tässä on. Ollaan me samalla aavella, mä veikkaisin. Mitä tuolla? Katso tonne etuoikealle. Eikö ole, sä oot... Tiedä, että sit tulee meidän kahdella rinkalla koko ajan. Sä oot meidän toisella puolella. Katso tonne etuoikealle. Ne on siellä kiinni, on joku valo. Mä oon tää. Mä näen sut nyt saa. Sniperilla näen sut. Toi. Tuossa. Kato, ootappa mä. Koetapa pysähtynyt, mä kerron mihinkään. Tuu hei, tuu takas mennä. Sä menit piilomaan. Mä näin äsken sun takaa. Onks toi vene? Joo, nyt mä näen sen tarvitaan. Nyt sä juokset kohti. Et ihan kohti. Vähän vasemmalle niin kuin tohon. Anta siihen. Miten sä sinne asti kärkästi? Vähän. Mä oon nopea poika. Mä luulen, että me tutkittiin vielä tota aukiolla tuolla. Ei tutkittukaan. Äijä. Se oli tyhjä jo se aukio. Näkyykö sulla helvetisti flareja tuolla eessä vai? Tai niinku jotain valossa? No toi on varmaan toi mittavuusavukkulla niin tuolla rajojen ulkopuolella. Onks vielä pitkä matka? En mä tiedä, ei ollut näitä. Mä en se mennä kasvaa ollenkaan tuon vuoden. Eikä mitään teko. Juoksee sitä päin. Jei! Oi! Mä ihmettelen, että mä oon vielä hengissä. Älä nyt! Niin, minäkin.